kanssa. Tänään meillä onkin täällä vauva muskari hetki. Ja meillä on mukana leikkimässä täällä Peppi Nukke. Hei. Sekä Nalle. Ja jos sulla on siellä kotona oma nukke tai joku pehmukaveri, vaikkapa Nalle, niin voit leikkiä sen kanssa mukana. Sitten päästään vähän jumppailemaan. Jumpataan ensiksi jalkoja, sitten käsiä ja ehkä vähän suukotellaankin lopuksi. Nostaa näin, laske alas.
kertaa vielä jumpan kanssa. Voit laskea oman leikkikaverisi joko peiton päälle lattialle tai voi olla vaikka sun jalkojen päällä tai niin kuin Hennalla on tuolla nalle sylissä. Rakennellaan majaa. Rakennetaan majaa. Tavoitellaan taivaan sinistä rajaa. Puiden rungot seiniksi ja seinien päälle katto. Risut ensin ristiin rastiin ja sitten sammalmatto. Mennäänkö uudestaan vielä? Joo. Rakennetaan majaa. Tavoitellaan taivaan sinistä rajaa. Puiden rungot seiniksi ja seinien päälle katto. Risut ensin ristiin rastiin ja sitten sammalmatto. No sitten katsotaanpa, onko tänään sormet kotona. 1, 2, 3, 4. 5. Katsotaanpa, onko oikeassa kädessä sormet kotona. 1, 2, 3, 4, 5 sormea. Katsotaanpa, onko vasemmassa kädessä sormet kokonaan. 1, 2, 3, 4, 5 sormea. No entäs varpaat? Katsotaanpa, onko oikeassa jalassa varpaat kokonaan. 1, 2, 3, 4, 5 varvasta. Katsotaanpa, onko vasemmassa jalassa varpaat kokonaan. 1, 2, 3, 4, 5 varvasta. Kaikki tallellaan. No sitten kyllä tahtoo jo varpaat vähän tanssahtelemaan. Noustaan ylös. Tule tanssiin, mamman poika. Tule tanssiin, kas näin. Tule tanssiin, mamman poika. Tule tanssiin, kas näin. Hei viirun, hei laarun. Tule tanssiin, kas näin. Tule tanssiin, kas näin.
Kiva, kun olit mukana vauvamuskarissa. Tuttuun tapaan tietysti lopuksi vielä vilkutellaan. Minä sanon hei, kun sinut nähdessään. Minä sanon hei hei, en osaa vilkuttaa. Hei hei hei, näin vilkutellaan. Hei hei hei, pian tavataan. Hei hei hei, näin vilkutellaan. Hei hei hei, pian tavataan. Heippa! Hei hei, mukavaa viikon jatkoa. Nähdään taas.